käsky oli ampua pakenevat vangit! Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tähän puhuitte suomea. Meidän kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä sillä saarella tapahtui? Miksi kerran nimesi? Se on erilainen. Mutta minä. Ja nyt se nimi. Tänne tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden ääreltä. Tappamista ilman katumusta. Perraiset suspiis. Pojan nimi on Heino. Auttaisit itseäsi ja kertoisit, mitä oot tehnyt. Kerrot, että et ollut mukana missään taistelussa, etkä käyttänyt asetta. Se näkee meidät. Se arvaa sinut. Osa ylös. Lupaatko? Tulevat sukupolvet tulevat muistamaan meidät sankareina. Lupa. Etkä puhu meistä.